Huomenta Sami, haistatko sinäkin oudon hajun täällä? Huomenta Anna, kyllä, huomaan sen myös. Onko se uusi? Minusta tuntuu, että tänään se alkoi. Ehkä yöllä. Onko se voimakasta sinun ovellasi? Kyllä, aika voimakas. Mieheni valitti siitä aamulla. Missä se haisee eniten? Täällä keskellä vai ovilla? Luulen, että tässä keskellä, mutta myös meidän ovella. Mietin, voiko se tulla roskiksesta. Roskahuone on yleensä siisti. Kävin siellä eilen. Ehkä joku on tiputtanut jotain lattialle. Voimme ehkä tarkistaa yhdessä. Onko sinulla taskulamppua? Minulla on puhelimessa valo. Mennäänkö katsomaan? Katsotaan vain. Toivottavasti se ei ole mitään vaarallista. Se haisee hieman savulta tai palaneelta, vai mitä? Minusta se on enemmän kuin vanha ruoka, ehkä kalaa. Naapuri Pekka teki lohta eilen, mutta ei kai se ole siitä. Pekka on usein kotona. Voimme kysyä häneltä myöhemmin. Hyvä idea, en halua syyttää ketään turhaan. Totta. Ehkä joku unohti roskapussin käytävään. Tarkistan myös meidän asunnon altaat ja jäteastian. Niin minäkin. On parempi olla varma. Nyt kun olemme täällä, onko sinulla muuten kaikki hyvin? Kiitos, kaikki hyvin. Lapset ovat koulussa. Entä sinulla? Ihan hyvin, kiitos. Töitä on paljon, mutta jaksan. Tämä talo on yleensä rauhallinen. Siksi tämä haju ihmetyttää. Minuakin. Toivon, että löydämme syyn nopeasti. Jos haju jatkuu, pitää ehkä soittaa huoltoon. Kyllä, talonmiehellä on yleensä ratkaisu. No, jos löydän jotain erikoista, ilmoitan sinulle. Samoin minä. Hyvää päivänjatkoa, Anna. Kiitos Sami, toivottavasti haju häviää pian. Katso Aki, löysin tämän vanhan kirjeen laatikosta. Oho Saara, keneltä se on? Sinulta vai minulta? Se on minun käsialaani, kirjoitin sen vuosia sitten. Hauskaa, miksi me emme koskaan lukeneet sitä? Unohdin koko kirjeen, se oli piilossa lipastossa. Avaa se Saara, kuinka vanha kirje on? Tässä lukee, kirjoitettu vuonna 2012. Vau, siitä on jo yli 10 vuotta. Muistatko vielä, mitä silloin tapahtui meillä? Ehkä vähän, oliko se silloin, kun muutimme Helsinkiin? Niin oli. Olin silloin aika hermostunut uudesta koulusta. Minäkin olin jännittynyt, kaikki tuntui oudolta. Tämä kirje kertoo ensimmäisestä koulupäivästäni. Lue vähän ääneen, haluaisin kuulla mitä ajattelit. Tässä lukee, Aki on paras veli, auttaa aina minua. Ihanaa, minäkin muistelen auttaneeni sinua silloin. Kirjoitin myös, että pelkäsin eksyväni koulumatkalla. Sinähän eksyitkin kerran, soitit minulle apua pyytäen. Niin tein, onneksi sinä löysit minut nopeasti. On hauskaa muistaa noita asioita yhdessä. Täällä lukee myös, että rakastan äitiä ja isää paljon. Se oli tärkeää silloin, perhe oli meidän tuki. Olen yhtäkkiä tosi nostalginen vanhoista ajoista. Minä myös. On hyvä joskus muistella menneitä. Onhan meillä vielä lapsuuden valokuvat tallessa. On, ne ovat äidin vanhassa albumissa. Voisimme katsoa niitä joskus yhdessä. Ehdottomasti, voimme muistella vielä lisää hetkiä. Tämä kirje muistuttaa, miten paljon olemme kasvaneet. Niin tekee, olet minulle yhä tärkein sisko. Kiitos Aki, emme muutu koskaan toisillemme vieraiksi. Aivan, olemme aina perhe missä ikinä olemmekin.
Pidetään tämä kirje tallessa, sovitaan niin. Sovitaan. Se tuo meille muistoja ja iloa. Hei Oskari, kiva nähdä sinua taas. Hei Emma, kiva että tulit käymään. On ollut pitkä aika. Miten voit? Voin hyvin, kiitos. Ja sinä? Hyvin myös, kiitos. Oletko ollut kiireinen? Joo, töissä on ollut paljon tekemistä. Ymmärrän. Minullakin on ollut paljon opiskeltavaa. Muuten, muistanko oikein? Jätinkö harmaan villahuivini tänne keväällä? Niin, se harmaa huivi. Löysin sen kaapista viime viikolla. Hienoa, olin jo unohtanut sen. Haluatko katsoa, missä se on? Totta kai, kiitos. Se oli lahja äidiltäni. Odota hetki, käyn hakemassa sen. Tässä se on. Onko tämä sinun huivisi? Kyllä, tossa on pieni sininen raita kulmassa. Kiitos kun säilytit sen. On kiva saada se takaisin. Ei mitään, oli ilo auttaa. Huivi tuoksuu vielä sinun hajuvedeltä. Hassua, minulla oli jo ikävä tuota huivia. Se sopii sinulle hyvin. Näytät lämpimältä sen kanssa. Kiitos, syksyllä tarvitsen sen usein. Onko muistoja liitettynä huiviin? Kyllä, sain sen äidiltä viime jouluna Jyväskylässä. Se tekee siitä erityisen. On hyvä, että se löytyi. Todella, kiitos kun pidit siitä huolta. Ole hyvä, voit jättää tavaroitasi tänne, jos tarvitset. Kiitos, se on ystävällistä. En aio unohtaa enää. Ei haittaa, tämä tapahtuu helposti. Se on totta. Lisäksi huivini pääsi seikkailemaan. Niinpä, ehkä ensi kerralla löydämme jonkun toisen esineen. Ehkä minun sateenvarjoni jää seuraavaksi. Tai minun kahvikuppini eksyy sinun laukkuun. Hei Mikael, huomasitko roskapussin eteisessä? Hei Anna, kyllä, huomasin sen. Se on unohtunut siihen. Tiedätkö, kenen vuoro oli viedä roskat tänään? Luulen, että se oli minun vuoroni. Unohdin sen, sori, olin kiireinen aamulla. Ei se mitään, sattuu joskus. Roskapussi haisee vähän pahalta nyt. Huomasin saman, se täytyy viedä pian. Tuleeko roskakuski tänään vai huomenna? Roskakuski tulee torstaisin, eli huomenna. Onko pussissa myös biojätettä? On kyllä, siksi haju on niin voimakas. Meidän pitää muistaa laittaa biojäte erikseen. Se on totta, voimme ostaa biojätepusseja Prismasta. Hyvä idea, laitetaan ne ostoslistalle. Vietkö sinä pussin ulos nyt? Voin viedä sen heti, jos haluat. Kiitos Mikael, se olisi tosi mukavaa. Ei kestä, se on pieni vaiva. Monta kertaa olemme jo unohtaneet roskat. Ehkä 3 kertaa tämän kevään aikana. Voisimme tehdä listan jääkaappiin vuoroista. Hyvä ajatus, niin muistamme paremmin. Tarvitsemmeko uuden roskakorin eteiseen? Se voisi olla kätevää, vanha on aika pieni. Voimme katsoa roskakoreja viikonloppuna. Sopii hyvin, käydään samalla kirpputorilla. Moi muuten, oletko nähnyt minun avaimiani? En ole nähnyt, ovatko ne ehkä takkisi taskussa? Voin tarkistaa heti. Kiitos vinkistä. Muistatko milloin viimeksi siivosimme eteisen? Viime viikolla torstaina, nyt siinä on sotkua taas. Ehkä siivoamme taas viikonloppuna yhdessä. Kyllä, tehdään niin, on mukavampi tulla kotiin. Hei Mikael, huomaatko vanhan kellon pöydällä? Joo mummo, se näyttää väärää aikaa taas. Niin näyttää, se on ollut siinä monta vuotta.
Onko se teidän vanha kello? Se on tosi hieno. Kyllä, kello on minun isoäitini perintöä. Vau, onko se siis todella vanha? Se on yli 100 vuotta vanha, Mikael. Miksi se ei enää toimi kunnolla? Koneisto on ehkä kulunut eikä käy enää oikein. Joskus se pysähtyy kokonaan. Voisiko sen korjata vielä? Ehkä, mutta tarvitaan hyvä kelloseppä. Kelloseppiä on harvassa täällä Jyväskylässä. Niin on. Vanhojen kellojen korjaus on haastavaa. Se on silti minulle hyvin rakas esine. Muistatko, koska ostit tämän kellon? En ostanut, vaan sain sen lahjaksi nuorena. Ymmärrän, siihen liittyy siis paljon muistoja. Se muistuttaa minua lapsuudesta ja kotoa. Kuuntelin aina kellon tikitystä iltaisin. Voisitko kertoa jonkin tarinan siitä? Tietenkin, isoäiti kertoi tämän olevan juhlakello. Se soitti aina tunnin välein pienen sävelen. Se kuulostaa kauniilta. Toimiiko ääni vielä? Ei enää kunnolla, kyllä vähän kolisee vain. Olisi mukavaa, jos sen saisi taas kuntoon. Ehkä yritämme viedä sen korjattavaksi jonain päivänä. Voinko minä auttaa kellon siirtämisessä? Kiitos, Mikael. Voisit auttaa kantamaan sen autoon. En halua, että se putoaa vahingossa. Olen varovainen. Vanhoja esineitä pitää arvostaa. Juuri niin, Mikael. Kiitos, kun ymmärrät. Minusta on hauskaa kuunnella sinun vanhoja tarinoitasi. Kiitos. Voin kertoa lisää kelloista joku päivä. Isä, miksi tämä laatikko on täynnä tavaroita? Tämä on minun vanha laatikkoni Aino. Täällä on paljon hassuja esineitä. Kyllä, suurin osa niistä on aika turhia. Tämä vihreä nappi on outo. Mikä se on? En edes muista. Ehkä se oli paidasta. Täällä on myös rikkinäinen avain. Se avasi joskus mökin oven, mutta ovi on vaihtunut. Miksi säilytät tällaisia asioita? En tiedä, ehkä muistojen vuoksi. Tarvitsemmeko oikeasti tyhjiä paristoja? Hyvä kysymys. Pitäisi viedä ne kierrätykseen. Katso, tässä on vanha junalippu Helsinkiin. Muistan sen matkan kanssasi, se oli hauskaa. Mitä teemme kaikilla näillä kolikoilla? Ehkä laitamme ne säästöpossulle. Täällä on kuminauhoja ja paperiliittimiä. Niitä voi tarvita joskus ehkä. Tää pieni taskulamppu ei toimi enää. Sen voisi kyllä heittää pois. Onko tämä myös palanen joulukoristetta? Kyllä, se hajosi muutama joulu sitten. Voinko minä auttaa siivoamaan tämän laatikon? Totta kai, voimme tehdä sen yhdessä. Voidaanko säästää valokuvat? Ehdottomasti ne ovat tärkeitä muistoja. Tämä pikkuauto on söpö. Oliko se sinun lapsena? Oli. Sain sen joululahjaksi, kun olin pieni. Tämä laatikko on täynnä tarinoita. Niin on. Joka esineellä on oma tarinansa. Voin kertoa tästä koulussa kavereilleni. Tee niin. Ehkä voimme joskus yhdessä nauraa näille tavaroille. Kiitos, että näytit nämä minulle, isä. Kiitos kun autoit, Aino. Olet hyvä seura. Oskari, oletko nähnyt minun punaista villapaitaani? En ole nähnyt, äiti. Missä näit sen viimeksi? Luulen, että se oli täällä olohuoneessa eilen. Voiko se olla sohvalla? Kävitkö tarkistamassa? Tarkistin jo sohvan ja tuolit, en löytänyt mitään. Ehkä joku vei sen pesuhuoneeseen. En muista vieneeni sitä pyykkiin tänään. Oskari, sinä joskus lainaat minun vaatteitani, muistatko?
En lainannut sitä tällä kertaa, lupaan. Hyvä, mutta joskus se tapahtuu vahingossa. Voinko auttaa etsimään villapaitaa? Totta kai, kiitos. Katsotaan ensin eteisestä. Tässä on yksi takki, mutta ei punaista villapaitaa. Tarkistetaan keittiö seuraavaksi. Ei näy täällä. Katsoin myös tuolin alta. Ehkä jätin sen makuuhuoneeseen. Voimme tarkistaa myös sinun vaatekaappisi. Hyvä idea. Katson lipaston laatikot. Onko se vanha vai uusi villapaita? Se on aika vanha ja pehmeä. Ostin sen Turusta. Aha, muistan sen neuleen. Onko siinä reikä hihassa? Kyllä, juuri se villapaita. Rakastan sitä paljon. Voisiko se olla pesukorissa muiden vaatteiden alla? Tarkistin juuri, ei ole sielläkään. Entä parvekkeella? Kuivasitko vaatteita siellä? En ole kuivannut mitään parvekkeella tällä viikolla. Voiko kissa viedä sen nukkumapaikkaansa? Hyvä ajatus. Menen katsomaan kissan koriin. Se oli siellä. Kissa makaa villapaidan päällä. Hauska kissa, siksi emme löytäneet sitä. Kiitos avusta, Oskari. Nyt voin taas käyttää villapaitaani. Ole hyvä äiti, hyvä että löytyi. Oskari, miksi tuo laukku on vieläkin eteisessä? En tiedä äiti, unohdin taas viedä sen yläkertaan. Se on ollut tossa jo monta päivää. Tiedän, olen ollut kiireinen koulun kanssa. Ymmärrän, mutta laukku on tiellä. Meinasin kompastua siihen eilen. Anteeksi äiti, se ei ollut tarkoitus. Onko laukussa jotain tärkeää? Ei oikeastaan, siellä on vanhoja urheiluvaatteita. Urheiluvaatteita, pitäisikö ne pestä? Pitäisi varmaan, ne haisevat jo hieman. No sitten, viehän laukku pesuhuoneeseen. Teen sen tänään, lupaan. Voitko tehdä sen heti, ettei unohdu taas? Voisin. Olen vain ollut väsynyt koulun jälkeen. Ymmärrän, mutta pienet asiat pitää hoitaa. Olet oikeassa äiti, anteeksi vielä kerran. Ei se mitään, Oskari, muista ensi kerralla. Yritän muistaa, kiitos kun muistutit. Miltä koulussa muuten on tuntunut tällä viikolla? Hyvältä, matematiikan koe meni ihan hyvin. Hienoa, oletko ollut paljon pihalla kavereiden kanssa? Olen ollut vähän ulkona, mutta en paljon. Ehkä joskus voi käydä Lahden satamassa kävelyllä. Se olisi kivaa, voisimmeko mennä yhdessä? Voimme mennä viikonloppuna, jos ei sada. Toivottavasti ei sada, haluaisin ulkoilla. No niin, mutta ensin se laukku, eikö niin? Niin, vien sen nyt heti pesuhuoneeseen. Hyvä, Oskari, sitten voimme laittaa ruokaa. Voimmeko tehdä makaronilaatikkoa tänään? Totta kai, se on sinun lempiruokasi. Kiitos äiti, käyn viemässä laukun nyt. Voi ei, Jari, sydämeni hakkaa. Luulen, että teimme virheen. Mitä tapahtui, Anna? Miksi olet niin huolissasi? Luulen, että lähetimme väärän tiedoston opettajalle. Ai, lähetitkö sinä vai minä sen viimeksi? Minä klikkasin liitettä, mutta se oli vanha versio. Katsoitko nimeä kunnolla ennen lähettämistä? En huomannut, olin niin kiireinen. Anteeksi. Ei se haittaa, Anna. Kaikille voi sattua virhe. Pitäisikö meidän kirjoittaa opettajalle heti? Kyllä, se on varmasti paras ratkaisu nyt. Kirjoitetaanko viesti yhdessä? Olen vähän hermostunut. Totta kai, autan mielelläni. Mitä kirjoitetaan alkuun? Hei opettaja,
Teimme pienen virheen tiedoston kanssa. Voisimme lisätä, pyydämme anteeksi sekaannusta. Hyvä idea. Ehditäänkö vielä lähettää oikea tiedosto? Luulen, että on aikaa. Palautusaika umpeutuu vasta illalla. Hyvä kuulla. Missä meidän uusin versio on? Se on minun muistitikullani. Laitan sen pian tähän koneelle. Muistatko tarkistaa tiedostonimen nyt huolellisesti? Totta kai, se on projektityö_final.pdf, eikö niin? Joo, juuri se. Laitan sen viestin liitteeksi. Hyvä, anna minulle ensin viesti luettavaksi. Tässä, voitko nopeasti tarkistaa kieliopin? Näyttää hyvältä, voimme lähettää sen nyt. Kiitos avusta, Jari. Olisin ollut pulassa ilman sinua. Ei mitään, autetaan aina toisiamme, eikö? Niin tehdään. Nyt voin vihdoin hengittää rauhassa. Mennäänkö kahville tämän jälkeen? Tarvitsemme tauon. Kuulostaa ihanalta. Oletko koskaan käynyt Café Esplanadissa? Olen, tykkään siitä paikasta. Otetaanko korvapuustit? Ehdottomasti. Pieni herkku auttaa unohtamaan stressin. Sovitaan näin. Ja ensi kerralla tuplavarmistus tiedostosta. Kyllä, opin tästä. Yhteistyöllä selvitään kaikesta. Hei, voinko kysyä yhdestä tuotteesta? Totta kai, miten voin auttaa? Näin netissä kauniin sinisen laukun. Se oli teidän verkkokaupassanne. Muistatko tuotteen nimen tai merkin? En muista tarkkaa nimeä, mutta se oli nimikko. Ahaa, nimikkolaukku. Oliko se iso vai pieni? Se oli keskikokoinen, sininen ja pyöreä. Tarkistan nopeasti varastosta. Valitettavasti sitä ei ole nyt esillä. Onko mahdollista tilata se tänne liikkeeseen? Kyllä, voin tehdä verkkotilauksen puolestasi. Kiitos paljon. Kauanko toimituksessa kestää? Toimitus kestää yleensä 3–5 päivää. Se sopii hyvin. Voinko maksaa täällä? Totta kai, haluatko maksaa nyt vai noudon yhteydessä? Maksan mielelläni vasta, kun noudan laukun. Se onnistuu hyvin. Tarvitsen nimesi ja numerosi. Nimeni on Anna Korhonen. Puhelinnumeroni on 04 01234567. Kiitos Anna. Ilmoitamme tekstiviestillä, kun laukku saapuu. Kiitos paljon avusta. Odotan viestiä. Onko vielä muuta, missä voin auttaa? Katselin myös vaaleanpunaisia kenkiä ikkunassa. Onko niitä kokoani 38? Hetkinen, tarkistan varastosta. Kyllä, koko 38 löytyy vielä muutama pari. Voinko sovittaa näitä kenkiä nyt? Totta kai, odotetaan hetki, niin haen ne. Kiitos, tämä palvelu on todella hyvää. Ilo auttaa, tervetuloa aina uudelleen.